Tervetuloa meidän virtuaalitodellisuussarjan pari jälleen kerran ja kattokaa mitä me onnistuttiin loihtimaan teidän iloksi. Tänne possahti alternative-malli Nita Shadow. Moi! Suoraan Lapista. Lapin noita! Jep. Ja kuten kuvasta näkyy, niin ollaan kovaa vauhtia juottamassa Nitaa pikku hiprakkaa, koska Me laitetaan Nita ajamaan autoa, ja että me ollaan aivan varmoja, että se on humalassa, niin me ajetaan puhalluttaa myös. Ja Nitallahan ei ole myöskään korttia, että tästä tulee varmaan aika hauskaa. Ei oo. toivotaan, että ei kukaan tule sakottaa. Jep. Ja ennen kuin toi alkometrin lukema kipuu sinne 0,5 paremmalle puolelle, niin pelaillaan vähän muita pelejä, mistä ekana meillä oli... Eiköhän meillä olisi vähän ammuskelua, eli Serious Sam. Taas vaihteeksi ammutaan. Niin kyllä. Mut ei, pidemmittä puhetta, pannaan Nitalle lasit päähän ja lähdetään ammuskelemaan. Okei. Jes, nyt vaan lasit päähän. Mä annan sulle sen jälkeen ohjaimet käteen. Sitten mä laitan sulle noin kuulokkeet päähän ja sitten pääset ampumaan. Ja tossa on reikä. Näin. Se sanoo reikä. Menikö tää taas tähän? Jes, ja nyt mä heitän sulle kuulokkeet päähän. Ja Mä yritän arvaa, että missä on korvat. Mulla on iso korva. Grab your guns. Se on kaikki siellä hiusten alla piilossa. Suuntaan mulle heti. Noniin. Ja 3, 2, 1. Stein, you find that tablet. I'll keep him off your back. Äiks kuuluu? Ai sä aloitit, joo. Joo! Täältä lähti niinku heti tulemaan täältä. Se tulee joku. Ei vittu mikä tuo on? Saatana! Ja nyt joku ampuu. oi! Ui! Fuck! Mä näen vaan raajoja! Tämähän lähti hyvin. Kato sinne, sieltä tulee vähän joka puolelle. Joo. Varovainen. Eikä nyt aivan hyvin kuuli, kun sitä on väistää. Juokse vaan äijää, ei voi. Se näkee missä se on, mutta tykipuolta menee. Se on just vaana! Älkääkä vittu naurako mulle, tulkaa ite, että emme saada joku 2-metrisen paskat juoksee syliin. Tervetuloa Helsinkiin. Joo, ollaanko Kalliossa viime yönä? Upgrade your gear. Eikö sä pääsit sen ekan tason läpi? Hyvä. Ja nyt niitä tulee vielä enemmän, ei vittu. Went to find Stein, saw something shiny, got lost. Ended up in some holy basement. At least there was entertainment. Missä mulla on rahaa? Siellä ylhäällä on 2,5 tonnia. Ei mä voin ostaa, tää on niinku isompi. Mä voin ostaa tommosen. Isoimman tykin, mitä voit laittaa. Raketin heitin on aina hyvä valinta. Otiks mä sen? Näköjään. Ei perkele! Select your Nyt kun guns. painat siitä nappiin, niin sä voit valita, että otatko sen. No okei, sä saat raketin heittimen, mutta sä et saanut raketteja siihen. Ai niin, sulla olisi ostaa panoksia. No kivaa kiinni on kerran. Eikö mä lähden täällä paskaa pystyyn? Enemies incoming. Mä Why can I pelottaa. never have a nice vacation? Aina tuommosia! Ai kerran. Vittu mitä vähäkkejä saat! Mä tykkään tässä pelissä enää! Tässä ei oo 300 kuullut. Siis mun aivot sanoo, että ne ei oo todellisia, mutta sit kroppa sanoo, että ne ikään kuin... Näköjään. Noniin. Sit vaan valitset aseet sieltä. Select your Painat uudestaan weapons. sen saman napin pohjaan, niin pystyt Nyt mä ottaa voin sen. ottaa vähän tähän. Kyllä, joo. Siinä näkyy panokset nyt. Nyt näkyy panokset siinä, että noin kun loppuu, niin sitten Siitä on useassa. Okei. Joo, Ja sit mä voin ottaa täällä vaikka tämän. kyllä. Enemies incoming. Ei vittu, mulla on isoja paukkuja. Why do these aliens hate us so much? Tää on paskatarkeni hei. Mitä tulee näin lujaa? Elämä on välillä vähän lujaa ja kovaa. Ja tuolta sä saat, kun ammut tuota laskuvarjoon, niin sieltä tulee jotain energiaa.
Noin. Miksi vittu sun jarruja kuolla pois? Vittu välli saatana! Miksi mulla on molemmissa käsissä nyt tämmöset vittu välli! Aina jarruja mulle tää mua pelottaa! Se on varmaan loppu panostettiin toi. Mikä vittu tuo? Kuole paskassa meiltä! Noniin. Hyvä. Joo. Eli nyt vaihdetaan vähän tämmöiseen kevyempään zombi-örkkiammuntaan. Eli meillä on perinnoinen Zombie Training Simulator. Eli treenataan zombeja. Joo, ei oo niin painostava tunnelma kuin aikaisemmin. Zombien kuntosali. Joo, just näin. Sulla on toisessa kädessä on ase ja toisella kädellä sä pystyt, sulla on pöytä vieressä, siinä on kaikkia pihviä sun muuta, mitä sä voit ruokkia niitä. Ja... Eiks mä saa ite syödä? No, en suosittele. Mutta mulla lait sä pääset siitä aika nopeasti kiinni, vedä lasit päähän, mä annan sulle ohjaimet ja kuulokkeet ja sit ohjustetaan tuolta sohvalta. Me huudellaan täältä. Kyllä. Ja niitä tulee sit tosiaan sillai, ei nyt ihan 360 astetta, mutta vähän niinku joka puolella. No näähän ei oo yhtään toi. Miten ne? Mä en oo niinku hajoa, toi tulee mulle naamu, toi tulee mulle naamu. Päähän kannattaa varmaan. Joo, kyllä. Ui! Saatana! Tää on ihan kuin Torniossa baarissa. Jengikin on ihan samannäköistä. Tornio simulaatio. Silloin Viimeä. Täällä oli joku kaljakellunta. sä nyt tiedät vähän uhkaavasti kakkoseksi niin koko ajan. Mä en lue pyssyyn. Sieltä jollain otat. Noniin. Nyt näyttää hyvältä. Mistä oot pääsee? Iso pyssy, suuri sydän. Kuten nyt vaikka granaatin sinne kasaan. Ai ei, Ja tämähän rupee sujumaan. Saattaa olla, että niitä selviikin. Tässä on liikaa liikkuvia osia, siksi tuli niin vaikea. Ai ne menee pihville, kato. Siinä on bensakanisteri siinä maassa. Siinä on ammu bensakanista. Iso paukku, saatana! Ja mulla jäi vielä bensakanisteri. Hei, sä selvisit! Laitit kakkos tuolla altaa. Loistavaa! Huhhuh, nyt on sammuttu zombeja. Miltä se tuntuu? Aika jännää. Silleen, mä sanoin, että ne ei niinku oikeesti oo siinä, mutta kun ne tulee sulle päälle, niin se tulee sulle vittu, kuoleen! Joo, me kyllä huomattiin se, että odotettiin vähän, että missä kohtaa se tulee. Ja kyllä se tuli sieltä. Kyllä. Nyt on zombeja ammuttu Ois aika... ja viinipullo on tyhjentynyt, niin Joo, meillä on aika puhalluttaa. Et katsotaan, onks niinku ajo kunnossa niitä. joo. Ei muuta kuin reipas puhallus, niin Ei se toimi. Tästä pitää painaa nappia. Tää sanoo odota. Valmis. Ei mitään muuta kuin reipas puhallus. Ja naps. no niin, sieltä. Odota analysointi. Mulla oli tää Ossi on käynyt kanssa tossa pullolla. Eihän Lady oo yksin. Tässä on tasan yksi nappi. Niin. Tää on monimutkainen vehje. No, tulos. Jesse kertoo sillä aikaa, mitä me pelataan. Joo, meillä on seuraavaksi eli tosiaan Project Cars, eli kyseessä on enemmän ehkä ajosimulaattori, mutta me ollaan hankittu siihen tommonen vähän arcade-henkisempi. Pieni hetki, mä näytän tuloksen. 135. Eli niitä alkaa olemaan ajokunnossa todellakin. Ja siinä Project Carsissa, niin mitä valitsi itselleen? Mustangin alle. Otetaan vielä huikkaa ennen kuin hypätään mussen rattiin. Ja Siis totta kai rohkaisuryppy. Aivan. ajamaan tonne kalifornialaista maantietä. Joo, jonkunnäköinen rantarata. Kyllä. Onko siellä palmui? Totta kai. Eikä kai siellä nyt on. En tiedä. Katsotaan. Kohta se nähdään. Voi olla, että se voisi nähdä ne hyvin läheltäkin ne palmut. Voin olla palmussa. Kyllä. Ei mitään muuta kuin lähdetään ajelemaan. Noni, nyt tämä on ratti. Onko se jalopuuratti? Se on nimenomaan jalo. Se on pikainen autokoulutus. Kyllä, joo. Pikainen ratti. Tätä kun kääntää oikealle, niin auto kääntyy oikealle, ja kun kääntää vasemmalle, niin kääntyy vasemmalle. Nyt sä oot täysin oppinut autokuski.
Vedetään lasit päähän ja lähdetään ajamaan. Johno tonne. Nyt saadaan sisällä. Hyvä. Noniin. Joo. Ei muuta kuin... Ei saatana! Se kannattaa ottaa tommonen kohtuu tehoton takavetoauto ensimmäiseksi autoksi. Aivan. Vittu, minä Corolla ajaa, saatana. Okei, eli valitettavasti Nita ei oikein onnistunut. Liian iso laite. Kyllä, liian iso laite. Minä en tykkää isoista vehkeistä. Sitten meillä ei ole mitään hätää. Joten vaihdetaan toi Mustang johonkin vähän kesympään peliin ja RS Focus ja muuten meillä on kaikki samalla mallilla kuin aikaisemminkin, niin pannaan tosta, painetaan starttiin. On nätti sisusta Focuksessa. No niin on, kyllä. Katsotaan se menee hykyllä. Jumma kekka. Vittu, saatana! Miten päin täältä on? Ei vittu, tuulilasi meni rikki! Yberkuski Nita. No, tää menee erittäin hyvin. Niin menee. Kato takana autoja vaikka kuinka paljon. Joo. Mutta ei pääse ohi, kun sä sinkoilet siinä edessä kuin orava perona. Hei! Nyt mä olin jotenkin väärinpäin tää rattikin. Nyt ne menee mun eteen homot! Torniossa näyttää ihan torniolta. Mutta ei se ole, torniossa ei ole ihmisiä noin paljon. Ei, eikä autoi. Tästä kulkee porolla. Ei siis. Ei tuo kyri. Mitä? Mun mielestäni... Mitä? Mitä on tämä? No niin! Saa. Vaihdettiin taas autoa ja rataa. Ohjaus. Japanilainen auto, niin ohjaus oikealla puolella. Niin... Ai kato, niin onkin. Ei vittu! Mutta tämähän menee hyvin. Ja tervetuloa Lontoosiin. Eli vaihdettiin tämmönen ympyrän muotoinen rata, eli kanssakilpailijat tulee takaa sit ohi. Saadaan vähän äkkiä. Näköjään tää ei oo mikään pulkkarata. Hyvä. Se on hyvä, että valittiin tää nelivetoinen Mitsu alle, niin ei haittaa vaikka menee vähän soralla. Niin... Aivan. No niin, nyt sieltä tuli joku Mersun tosta ohi. Vittu! Vittu! Tulit siihen, saatana! Tulo sieltä autosta, niin sä oot turva. Voi saatana. Mikä mulla hajos? Se oli vaan konepelti. Pitäis mennä rikolle? Ei, jaha. Missä vitus mä oon? Siinä on yksi vaikka. Tuntuu kiltit lentää. Ui, kato. Ui. No niin, maali suora. Sanaa. Ei oo ihan jumbo siellä. Ei tää oo mitään maalia. Mun mielestä tässä ollaan. Ei, jatkuu vaan. Eikä kyllä. Eikö meni? Hyvä. Seitsemänneksi pääsi. Jees. Ai että. Joo. Loistavaa. Melkein 1,5 promille humalassa on jo 7 jossain, missä liian Ei. Le Mansissa. Ilman korttia. Aivan. Kyllä. Homma toimii. Vittu ime siitä, Kimi Räikkä. Nyt on sit Mustangia ajettu, Ford Focusta kokeiltu ja Mitsubishia. Mikä se oli? Joku Mitsubishi. Lanseri Aivan, Evo joo. alla. Aivan vauhdin hurmaa. Joo, musta tulee isona Uber-kuski. Mun mielestä sä oot jo Uber-kuski. Sanan kaikissa merkityksissä. Niin. Aivan. Mut tykkäsitkö tosta? Noin ylipäätänsä. Joo, oli aika hauskaa. Siis mähän en oo oikeestikaan ajanut autoa niinku senttimetriäkään. Okei. Ikinä. Joten se oli ihan mielenkiintoista. Niin, no en mä tiedä, oikeassa elämässä ehkä se ei olisi kovin
paljon pitemmälle kyllä mennyt kuin sen senttimetrin se auto. Jos mä epäilen, että mä en saisi sitä edes käyntiin, niin siinä vaan niin mä Niin, vain totta joo. Tässä ei ollut mitään tämmöisiä näin vilkkuja tai sun muita Hallintalaitteita. Aivan. Aurinkolippu olisi pitänyt löytyä. Se häikäsi aika paljon sieltä. Joo. Mikäs yleisesti fiilis virtuaalitodellisuudesta? Tosi mielenkiintoista. Musta on jännä, miten nopeasti tämä koko pelihomma kehittyy eteenpäin, kun itse pelaan lähinnä Pleikkari 1 pelejä vieläkin. Niin, siis tosi mielenkiintoista. Joo. Odotan kyllä innolla, että mitä sieltä tulee sit lisää. Niin mekin. Kuten myös. Se Grand Theft Auto! Mä tuun pelaa sitä kännissä. Aivan. Niin. Oli liian vähän autoradalla maaleja, mihin osutaan. Joo. Ois tarttunut pari semmoista liikkuvaa kohdetta sinne. Joo, mutta hei, kiitos, että tulit sieltä Lapista tänne etelään meidän vieraaksi ja tervetuloa joskus uudestaan. Kiitos, tulen mielelläni. Jees, ja antakaa peukkua ylös, alas, kommentoikaa alas. Tilatkaa Niin, tilatkaa iso punainen nappi jossain tuolla jossain suunnassa. kulmassa. Ja ehdotelkaa. Niin mekin. Mullekin voi ehdotella. Moi!